Fuck! Damn, tää on vittu vaikeampi kuin mitä mä luulin. Fuck. Ah! Hello. The name is Albion. Shut the fuck up, me ei tehdä tää enkä. Joo, en mä ehkä silleen kelannut. Boom! The fucking YouTube! Meneekö tää YouTube? Mä en oikein tiedä. Tänään. Ei bro, legit ei. Joo siis. Boom. Mulla ei ole joku script, mä tarvitsen joku scriptä. So what happened was... Mä en jaksanut tehdä TikTokia. Ja mä lopetin TikTokin, sä olit siinä. Sitten mä olin silleen, bro, like... Kaikki oli mulle silleen, joka ikinen ihminen ikinä oli silleen, joo. Fuck! Nyt! Boom. Struggle YouTube-video, me ollaan nyt kellarissa. Koska me menee studioon, mut stay tuned though. Mitä sä äkellä oot kellarissa niin tehdä kontenttia, hä? Fucking Beats Goes late. Fucking disgusting, boy. Vittu tää haisee. Täällä ei oo mitään ventilation. Mä kerron nyt. Mitä me tehdään. Jala pyörittää tätä. Sitten teet tälleen. Sitten mä safkaan yhden. Pyörittää. Okei, sori. Tuzz! Oh hell no. What's that? Strawberry banana-ish. Dead fish. Moro. Mikä se oli? Strawberry what? Mun nimi on Albion. Ja mä safkaan strawberry banana smoothie by Dead Fish. Let's go. Legit man. Fucking amazing. Amazing. No! Man. Bad news. Great. This is great. Bad news. Mä olin sun vuoro, fuck it. Yes. Nyt mun pitää tehdä tällä. Yours truly. No. Toasted marshmallow stick butter. Se oli tossa. Älä haista sitä, bro. What the fuck? No. Bro. Syö. Tää on se paha, mutta tää ei oo niin paha. Tää on se paha, mutta teen 1/10. Niinku 4. Niinku legit, bro. Paljon tää on, bro. Hyi vittu! Menee. Mä selitän näille tää haju. Hyi vittu, niinku koiran paska. Hyi vittu. Miten tässä sä et sanonut hyi vittu? Mut nyt kun se on mun käsissä, sä sanot hyi vittu. What's that? Top banana tai wet dog. Ew, fucking disgusting, fucking insane. Found it, y'all. Moro. Mikä tää oli? Wet banana or top banana? Top banana. Fuck. Märkä koira tai yläbanaani. Mä en tiedä mitä toi meidän. What? Vittu. Delete this shit. Bro, en oo tekemässä tätä. Hyi helvetti, toi legit sattuu. Oikeesti hyi helvetti. Mä sattuisin yhden, mä en halua tehdä tätä videota. Mun mielestä sä oot vaan pillu. Ei real shit. Mä koitin sanoa sulle. Oh my days. En mä oo tekemässä tätä, legit skippaa koko Mä oon heikko. Mä oon heikko mies, vallit mies. Mä en oo tekemässä tätä. Toi wet dog, niinku, mulla ei suu mitään millä mä voin niinku... Mikä on niinku wash it down suomeksi, koska mä en halua koko ajan vetää enkuista. Vedetään sen alas. Et sä voit tolleen ainakaan. Mua hävettää. Mua hävettää tosi paljon. Sä oot jo aina normaali ihminen, että sä et tykkää miltä vittu märkkoira maistuu. Jotain YouTube ei oo meille niinku hyvin. Turpa kiinni. Bro, mitä vittu mä kelasin YouTubeen? Fucking disgusting. Eka juttu mä haluan vittu maistaa märkää koeta. Hyi helvetti. Miks mä ostin ton? Mitä mä sanoin sulle? Oh my days, miks mä en kelannut joku perusvideo? Fucking Cinnamon... Ei vittu, Cinnamon Challenge oli fucking insane. Cinnamon Challenge joo vittu helppo. Ei bro, se oli kyllä sairas. Mä kerran mä olin silleen, bro kaneli bro, ei oo paha. Whole fucking... Mä muistan, se oli niin iso juttu, koska silloin vittu 2013. Mä tein se. Legit otin vaan lusikan sanoi äitille, äiti mikä on cinnamon, äiti mulle cinnamon. Se löysi mulle cinnamon, mä otin lusikallinen cinnamon.
Se oli vittuun paha siinä mua. Se oli katastrofi. Joo, mut en mä nyt vittu... Mä vannon Vittu, suoraan vittu kaikki alas. Down the hatch! Et ikinä. Allahille nime, down the hatch! Ei edes niinku, mä olin 8. 2013 olit sä 8. Joo. Old ass motherfucker. Eiks niin? Venä 8, ei sä olit... Mä olin 8! My days olit 9, 2014. Niin. Damn, man! Mun on pakko sanoa, bro. Mulla on pettymyksiä, bro. Otan yhden. Testataanko vielä yksi? Ei. Sano vielä kerran. Mä soitan jollekin Ome TV. Mä kysyn niitä kysymyksiä. Ai, kiitos paljon, sitten me puhutaan siitä. Niin, joo. Näin. Sabri! No eipä mitään. No ton äijän nimeä mä näin. Anteeksi. What? Moro moro. Are we fucking dead ass? Se Mikä nousi vittu sitä toi oli? vaan skippaa. Hei, terve. Terve. Voitteko kysyä joku kysymys, semmonen niinku rankka kysymys, ja mä ja mun frendi niinku puhutaan siitä. Kuinka pitkäät te oot? Häh? Kysytään legit kuin pitkällä. Ei, joku sellainen kysymys, mikä alkaa miettiä. Tiedätkö joku mielipidekysymys tai jotain tollasta? Mikä vittu? What the fuck, mikä toi hiustyyli on, bro? Joo, äijä, voit sä kysyä mut joku kysymys? Mitä? Voit sä kysyä mut joku kysymys? Miksi sä rapsuttelet sun silmiä tälleen? No niin. Mä oikeesti teen tälleen, toi on kyllä totta. Valla. Ei nyt tykätä Mä en saanut maailmaa. tietää. Joo, mä katsoin pois, mä en vaan vaikka skippaa. Oh, sä nouhu! Miksi sä skippasit? Mitä ei? No nyt sä skippat ensin. Dude, it's 'cause it's you. Voisitko sä kysyä meiltä jonkinlaisen deepin kysymyksen ja mä ja mun kaveri vastataan siihen? Nyt keskustellaan toisille. Tää hätsi tekee täällä. Toivottavasti ainakin. Onks sulla elässä hiukset päässä? Mä en oikeesti... Moi. Voisitko sä kysyä meiltä kysymyksen? Mulla on teille syvä kysymys. No. Laittakaa vittu. Se... What's good, dude? Oletko sinä maahanmuuttaja? Sä... Anna mä. On vittu Hei, anteeksi. Voit sä kysyä jonkun syvän kysymyksen, semmonen joku deepi kysymys? Mikä sun body? En mä aio vastata tollaseen, bro. Miksi me ei saada joku hyvä semmonen, mikä on elämän tarkoitus? Hei, onko sun Napoli toi? Hei, voitteko kysyä joku kysymys? Semmonen vakava... Näetkö sä, eikä tykkää meistä. Hamoudi, sä on hyvin. Baba, ask me a question and me and my friend gonna answer it. Chi? Are you gay? Hyvä tässä. Joo. Moro. Äijä, voi... Moi. Mikä toi oli? Hei, voitteko kysyä joku deepin kysymyksen? Siis mä ja mun frendi vastataan siihen. Kuinka monta porkkanaa teidän perseessä maa? Oh my fucking Ei god. vitussa, ei oikees pysty. Ei vittu. Joo, ei toi legit mä en... Niinku hyvä kuulla. Joo, toi oli viimeinen, mä en pysty tollaseen. What the fuck, kuinka monta porkkanaa mahtuu sun vittu pöllyyn? Oot sä tosissaan? Mikä tää on, bro? Yksi perus ass kysymys. Bro, mä en edes pysty. 2025 mä kysyn ChatGPT. Ask me a deep question. No niin. If you could know the absolute truth about one thing in your life. Okei. Yksi totuus. Sun pitää kysyä yksi kysymys. Sä tiedät totuuden. Mitä sä haluat kysyä? Onks mä täällä syyksi vai ei?
Voit sä niinku vastaa? Onko elämässä vittu, onko mä täällä syyksi vai ei? Ja sä haluat sen totuuden. Mitä sä venat vastaukseksi? Että joo. Mä en oo vaan mikään apina täällä kävelemässä, en mä vittu mitään tietoa. Mä tiedän. Tiedätkö? Mutta on aika paska kysymys. Sä vittu ite kysy. Joo, mutta miksi sä ikinä kysyisit tollasen, jos sä saat tietää totuuden? Se Onks mulla tarkoitus täällä vittu diippipaska? Jos siinä lukee, että sulla ei mitään syytä olla täällä, mä vaan vittu itteeni perus. Ei. Mun ei tarvii olla täällä. Miksi sä ikinä... Mä oon sun kaverin listalla vittu ehkä vittu 11 sijalla, saatana. Et ikinä, bro. Legit top 3. En ole. Mä lupaan. Mä pystyn lupaan pitää tollasta. Niin. Okei, mun mielestä... Okei. Jos mä saan tietää totuus ja mä saan kysyä mitä vaan, mä kysyisin, kun on Champions League finaali, että kumpi tulee voittaa. Bro, mä pettaan kaikki mun money. Okei, anna mä vähän niinku... Siis yhteen kysymykseen. Noniin. Sä voit vaikka sanoa, että kuka tulee voittaa Premier League. Niin. Sä voit eka päivä kaudesta tehdä se. Sä saat vielä vittu enemmän rahaa. Ai legit, mä en edes tajunnut. Tai... Mä haluan tää lisää tätä Ome-TV, jaksaks mä? Tai jätetäänkö vaan siihen, bro? Kello on kohta huomenna. Oisko vaan... Sä oot muutenkin ollut täällä aika paljon, bro. Lää vittuu tää. Mitä vittu? Haluat sä heittää mut pois? Mä haluan heittää sut pois. Ajaa mut tuolla. Sä haluat mä ajan sut